vähän tilaa laajentunut sitten viime näkemä, eli täällä on tullut lisää tilaa. Kerropas tästä vähän. No, tuosta seinän toiselta puolta lähti toinen vuokralainen pois ja me saatiin ottaa koko halli sitten käyttöön. Nyt meillä on 1000 neliötä tässä tilaa. Kyllä, eli nyt ei tuu seinät vastaan ihan heti. No toivottavasti ei. Ja teillähän nyt on ollut aika hyvin hommia. Tää kesä on tällaista sesonkiaikaa, eli nyt painetaan sitten välillä aika pitkääkin päivää. Joo, kyllä nyt on niinku hommaa hyvin. Tosi hyvin. Joo. Ei auta valittaa. Kyllä. Mitäs kaikkea te nyt olette tässä kesäkuun aikana ja tässä kesällä tehneet? Perusjuttuja. Joo, perusjuttuja ja paljon. Eli ne on näitä reunapeltejä, ikkunapeltejä ja näitä perusjuttuja. Joo, ikkunapellit, reunapellit, taustarankoja. Mitä nyt vaan. Kyllä. Sitä perushommaa ja paljon. Joo. Sitä on mennyt. Aivan. Onko ollut mitään erikoisempia juttuja? Tuohon on vaikea sanoa, onko ollut erikoisempaa, kun kaikki on itselle semmoista peruskauraa ehkä. Aivan. Mutta jollekin se voi olla hyvinkin erilaista tai erikoista. Kerkeettekö Samin kanssa pitää lomia ollenkaan? Kyllä, mä juhannusperjantaina olin pois. Noniin. Jes. Tuleeko mitään muuta mieleen, mitä nyt haluaisit Ei mulla mainita? mitään Tästä tuli tärkeimmät. Niin, Ei mitään. Sulla on kiire ja paljon hommia, niin mä päästän sut töihin. Ja hiki valuu. Jes.